tehdään pitkästä aikaa video. Eli tota, niin, arkin noita 6,5 koksuja. Kissa kävelee tosi jaloissa. Eli 6,5 koksuja. Niin tuossa on yksi on autoon tarkoitettu. X2. Ja sitten noita prätkäpuolelle motolaitteita. Niin katsotaan mille ne kuulostaa. Eli näin hienosti on esillä. Eli X2, 602, Moto CX6 ja 602 HD. Tolta mä odotan eniten tolta CX6:lta. Se on niinku silmämääräisesti mukavimman näköinen. Ja mä soitan, mä otan näistä kontrollin, eli Yamahan NS200-aset. Ja sitten syystä X tommosella vahvistimella. Mä voin kertoa siitä tarkemmin, jos jotain kiinnostaa. Tai sitten mä testaan tolla. Tossa enemmän säätöjä, niin se on huonompi. Mutta joo, siis eli mulla NS200 kotiteatteri kaiuti on verrokkina. Ja se on 36 litrainen kotelo ja refleksillä siinä on 50 viri suunnille. Ainakin laskurin mukaan. Että ei se nyt ihan ovi ole, mutta se on sinne päin. Saapahan sen kunnolla kiinni. Niin mä rupen testailemaan. On kuunneltu ja jumpattu kaiuttimia ristiin rastiin. Eli tota, ekana mä kuuntelin noi X2602, sit mä kuuntelin noi ja viimeisenä noi. Mutta mä laitan nää omaan korvaan paremmuusjärjestykseen. Eli tota, lähetään tästä. Mä perustelen heti ensimmäisenä, että tää on väärässä paikassa kuunneltuna. Eli siis tää on kuunneltu nytten hiljaisessa tilassa ja verrattu niinku kotiteatteriin. Eli siis tässä on hirveästi niinku tasoa, herkkyyttä. Mä joudun testaamaan tää -6 dB. Eli siis tää veti
mikin säröille aina. Niin tota, se oli pakko vetää tota niin, siis hiljempaa tää Moto 602 HD. Niin, siis se oli vaan, että siinä oli ihan liikaa yläpään tasoa. Mä pistän tähän tota nyt tämän vasteen. Niin, siis se hyvin menee tuolta 60 periaatteessa ylöspäin. Mut siihen on pakko saada ekuja tohon. Varsinkin tohon 2 ja 4 kilon väliin. Siihen on pakko saada ekuja tällä. Että ensi kesäksi yhteen ESQL-autoon tulee tämmöset. Niin ne on tota niin soittanut näitä niin pari iltaa, kun soitti kovasti, niin tää rupesi tota niin sisään ajaantumaan. Niin muuttu todella paljon pehmeämmäksi. Että uutena on todella kireen kuulonen. Tuonne niinku midi-taajuuksille 60-100. Niin sinne se antoi aika hyvin voimaa tonne. Eli siis vaste on mitattu metrin päästä ja näitä on kuunneltu 3 metrin päästä. Niin on niinku tosi hyvin antoi sille midi. Se oli semmonen napakka. Semmonen ihan ok. Ja siis tota, erottelu oli hyvä. No kaikissa oli erottelu oli siis hyvä, parempi kuin noissa Yamaha omissa. Sitten napataan sija kakkonen, eli halvin. Eli tota, tää oli hyvä. Tässä on vähän semmonen kihisevä yläpää, mutta tässähän on siis pieni toi diskantti. Se on peukalolevyinen. Eli siis kihisevä toi diskantti. Vähän tää oli semmonen kuiva, kylmä, eli passopäästä puuttu. Peltirunkone, aika umpinainen rakenne. Kalvossa vielä reikä keskellä. Niin. No aika hyvin 60 hertsistä ylöspäin menee ja siis ei ole suurta eri, niinku, onhan siellä nyt heittoa ja toi yksi vaimentuma johtuu tosta näistä koteloista. Mut siis tää on todella varteen otettava, jos laitetaan kuivaan paikkaan. Siis kuivaan, ei nyt tarvitse, siis ei laiteta moottoripyörää tai veneeseen. Että niinku, tää oli hyvän kuulone. Että tota, Animalsin Hausto Rising Sun. Niin kuin se menee sen biisin nimi. No mä pistän listaa, että missä noi on. Mut siis noissa kappaleissa, niin jossakin meinas laulaja vähän sortua. Ja sitten toi niinku Eppujen Hiljaa huomiseen, niin siinä kun alussa se rumpu, niin tää toimi paremmin siinä, mitä toi Yamaha oma. Ja tää toimi paremmin kuin noi. Siinä. Että tää oli niinku hintasekseen tää oli hyvä. Toi kumminkin on melkein 3 kertaa kalliimpi. Niin napataan sitten se viimeisenä sitten tää Moto CX6. Tää oli hyvä. Jos olisi mulla, niin voi olla, että tää jäisi nimittäin noihin torneihin. Tässä toimi diskantti paremmin kuin tota niin. Tää siis rauhoittui tää diskantti. Siellä ei ollut mitään ylimääräistä, se erotteli hyvin. Se ei ollut mitenkään ärsyttävä. Ja sitten tota niin,
kun kuuntelin kahta selloa, se Despacito, mikä se on, niin täällä oli ainoat sellot. Muilla oli viulut. Eli siis ei edes Yamaha tehnyt selloa niistä, mutta tää teki. Ja erottelusta ja näistä kaikista, niin toi kuuntelin Lauri Tähkän bla bla, niin tällä oli ainut se, että Tähkällä on irvistys. Kattokaa se Vain elämää -video, niin ymmärrätte mitä mä haen. Niin tällä pelkästään kuului se irvistys Tähkä äänessä. Ja tällä oli paras basson toisto. Myös verrattuna siis Yamahaan, noihin alkuperäisiin. Niin basson toisto oli näillä paras. Ja siis tässähän on runko ihan niin kuin parhaan näköinen ja varmaan painavin magneetti. Tämä oli paras. Ja vastetta kun katsoo, niin eipä siinä nyt mitään isoja ole. Siellä edelleen tuossa parin saa hertsin kieppeillä on toi monttu, mikä on kaikilla. Ja sitten pikkusen on vähän nouseva tuonne yläpäähän, mutta se ei niinku haittaa. Kun tämähän on, että tämä ja tämä on suunniteltu, että näitä kuunnellaan kypärä päässä satasen vauhissa. Eli siinä on vähän sitä taustahälyä. Eli jos mä haluaisin kuunnella moottoripyörän selässä, niin mä valkkaisin tämän. Siis täältä tulee sitä tavaraa. Siis se ei ole ongelma. Mä veikkaan, että tuo hyytyy liian aikasi. Sitä et pysty kuuntelemaan satasen vauhissa, 80 vauhissa, prätkän selässä. Että tää on suunniteltu harrikkaan tämä elementti. Et siihen se on varmasti hyvä. Parempi kuin toi. Mutta just tuossa itse mietinkin sitä, että jos mun pitäisi laittaa autoon, niin mä pistäisin autoon tän. Tässä on hintalaatusuhde on niin hyvä. Eli tää on se halvin. Ton mä laittaisin moottoripyörää ja ton mä pistäisin veneeseen. Toi jos ilman kypärää, niin siis se on vaan hyvä ja sen näkee vasteestakin. Laitetaan vielä loppuun niin kuvakaappaus. Eli tossa on kaikki, niin tuolla näkee ton millainen ongelma on tän moto tämän kanssa. Eli siis siinä on tuolla kahden ja 4 kilon välissä siellä on hirveästi liikaa. Niin se tekee siitä semmoisen tässä tilassa ärsyttävän kuunnella. Mutta varmasti just se, että kun laitetaan se kypärä päähän ynnä muuta, niin se tasoittuu. Ja just se, että kun katsoo passopäätä tän kohdalla, niin siellä on 70 hertsissä, niin siellä on melkein 10 deppaa vähemmän. Ja yhtä lailla täällä alemmilla. Että se hyytyy täysin. Periaatteessa tuolta 120 se lähtee hyytymään, kun muut jaksaa tonne melkein 40 hertsiä. No toi 602 hyytyy pikkusen aikaisemmin. Tai ei aikaisemmin, mutta nopeiten. Kyllä sielläkin tuo 40 hertsiä on, mutta siellä ei ole voimaa. Se puuttuu tuosta halvimmasta. Mutta tämän vertailun toi oli paras. Miettikää, että mihin asennatte. Toi on autoa hyvä, toi on kaikkialle hyvä ja toi on prätkää hyvä. Tuon mä voisin jättää vaikka oikeasti tuohon kotiteatteriin torneihin. Mutta loppuu vielä pienet demot kaikista.
There are people everywhere.